kauniina muistona Karjalamaa, mutta vieläkin syömässä soinahtaa. Mä joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu 7:00 meen. Ja elämä on helppoa, silloin kun on joku, josta pitää kiinni. Lähiöis, on jengi tietty lähinöis, 3 raitaa pöydällä. Täppinöis, rähinöis, ei tän enempää. Kurkipotkul kanssa riltuubissa, tolekot menettää. Näen vanhan tornaattorin yhä vielä mielessäin, kun sillä silloin matkaan lähdit lapsuusystäväin. Sillä kusessa ollaan, koko saakelin sakkiin. Kusessa ollaan, tässä tyhjenee takkiin. Täällä jälleen, 5 vuotta kultaa perän jälkeen. Kutsu kulta sormes, kuka mukaan vetää tälleen. Juristit, lääkärit, tohtorit, no. Tää on Casino Royale eikä mikään konttorishow. En kai paiso laivan matkaa, Vannalla rannasta hopealinjaa. Mitä sitä hyvä kaupunkia vaihtamaankaan, kun Dallaan Hämeenkadun komea silta. Mä piittaan sun kogisviivoit. Nähnyt jo liikaa kun olin 15. Meinannut flyysiä kun meinaa et tyypit on maksanut viivasta kovin hintoi. Saimaan saaressa pikkuinen torppa. Istuu portailla Nestorin Miikkulainen. Kiskotti kirskuivat, tervehykset vie. Immeisten kun muaha immeiset tuopi. Immeset tuopi aamusella vettä kallasta jopi lentävä kalakukko. Alkaa pelä loppualla, hienolla Pohjanmaalla. Pellot tasaiset, mut kotiin johdattaa. Hiilangoon, se on hoppalallallallalei. Ja hiilangoon, on hoppalallalei. O helrillä hiilangoon, helrillä halvangoon. Ja halvan hyisen valmeen, assiina soinnun saa. Keski Pohjanmaa. Elnäkäjärven jää on taakse jäänyttä elämää. On siellä nyt kosset ja sassit ja puomit ja passat juu. Nukuhun nurmelle hyvälle, vaikun maalle valkihihan.